Mestikseen revanssi viikonloppu toisen osan myötä. Mestis vetäytyy tämän kierroksen jälkeen pienoiselle maajoukkuetauolle. Tänään siis syytä nauttia Mestis-viihteestä oikein urakalla ja koko rahalla, sillä seuraava 10 päivää ei tätä herkkua enää tarjolla ole. Maajoukkuetauko Karjala turnaus kolkuttelee oven takana, mutta pelkää ensin vielä tämä lauantai-kierro. Heikkisen tutut miehet ovat ympäriltä yksi kerralla pudonneet, mutta se ei meno tunnu haittaavan. Kari hyökkääjä edelleen vahvassa vedossa. Nyt aukkaa Kokolle ensimmäinen maali paikka ja samantien ensimmäinen maali. Joona Karevaara päättää muutaman parin viikon mittaisen maalittoman kuivan kautensa ja niitä kiekon yläkulmaa. Teemu Rinniseltä hyvä esityö siniviivan päällä. Syötövielä ja Karevaara niittaa kiekon ensimmäistä kertaa ohi Antti Rautiola. Se on kaiken kaikkiaan ensimmäinen laukaus ja samantienhän se yllättää todella vaikean alkuhaudetalan ja Rautiolan. Tamminen voittaa taas Kristoffin. Eilen Heinolassa koko murheen kryyni oli aloitukset, mutta tässä kohtaa Tamminen napaa aloitusvoittoon ja Ossi Ikonen heittää vihivalta kiekon todella tarkasti yläkulmaan. Vie isännät 2-0 johtoon. Ja siinähän se ensimmäinen piste Sami Tammiselle tulee. Ei mennyt montaa minuuttia siitä, kun sanoin, että jos tällä virettä nuori hyökkää ja jatkaa, kun tähän tänä iltana on toistaiseksi nähty, niin jossain he saa elättää. Sieltä Sami Tammiselle aloitusvoiton myötä ensimmäinen tehopiste aikuisten sarjoissa. Näin kun on saatu urheilutoimenjohtaja Jarno Kultanen hädettyä pois selostuskopista. Säheltämästä niin voidaan ottaa takaisin yläkertaan lähetys. Puolisen minuuttia ottaa toisen erän alkuun Kouvolan KK ja Heinolan pelitojen välisessä Kymijoen paikallistaistossa. Avausherra oli kotijoukkueen hurjaa näytöstä. Taululla tällä hetkellä 2-0 lukema. Viivaa laukaus lähtee ja Silverin pommi kuitenkin reilusti ohi maali. Rajamäki, Koponen. Kapteeni Koponen hakee itse laukauspaikkaa, syöttö lähtee ja hieno syöttöhän se onkin. Jesse Peltonen pääsee niitaamaan pelin 2-1. Sulka Ville-Matti Koposen hattuun. Syöttö löytää edelleen. Hienosti pelille. Niin tällä kertaa ja peliltä tulee maali päähän. Se on ylivoima osuma. Heti kun päästään kehumaan KK:n alivoima pelaamista, niin onnissaan samantien kolattelee. Se on KK:lle 14 päästetty alivoima maali, eli varsin pienissä määrissä edelleen ollaan. Kolmas erä käynnistyy tästä KK:n aloitusvoitolla, kun Aki Kanki Kangasmäki niitä Ville-Matti Koposta. Rinkinen maalin takaa kiertää Rajalalle. Karevaara loukkoo maalin edustalta. Hyvältä tontilta, mutta ei vieläkään nähdä lisämaaleja. Ikonen. Ikosen syöttö suoraan Kristoffin Lapaan. Ja alivoimalla siellä on nyt menossa Kimi Koivisto. Rangaistus ja rangaistuslaukaus. Pelitolle alivoimalla rangaistuslaukaus. Kimi Koivisto karkaa puolustajien välistä. Alivoimalla puolittaisen läpiajoon ja rangaistuslaukaushan siitä tuomitaan tästä tilanteesta. Katsotaan nyt. Ja sen maailma on osuu. Päivän selvä. Voi herra jumala sentään, mitä tapahtuu. Koukalle tarjottiin Jaakko Lehtosen toimesta avaimet käteen ottelun voittoon, mutta niin vain ylivoimalla päästetään pelittäpeluuri Kimi Koivisto läpi ja joudutaan rikkomaan sen verran, että rangaistuslaukaushan tästä tulee. 52 sekuntia varsinaista peliä, joka on jäljellä, 50 sekuntia KK on ylivoimaa jäljellä, mutta se on sivuseikka se. Nyt Kimi Koivisto, Heinolan oma kasvatti, viime kausi HCK:ssa nyt takaisin pelitoissa, Kloutier torjuu ja Koivistoahan se harmittaa oikein urakalla. Maila ottaa todella paljon osumaa. Edelleen Koivisto viekseen mailaansa, on se ymmärrettävää. Timo-Pekka Heikkinen ja näin, kyllä. Vaikeuksien kautta voittoon on KK:n teema tänä iltana. Avaus eräs 2 maalia, pelit kavensi toisessa ja iski melkoisen mylläkään päälle kolmannessa. Se ei riitä, kun KK voittaa tämän ottelun lukemin 2-1. KK vetäytyy 10 päivän ottelutauolle, maaottelutauolle. Ei muuta kuin palataan asiaan. Ei ensin, mutta sitten seuraava viikon perjantaina. Silloin KK:lla vieraksi saapuu. Ai, niin herkkupaa Mestiksen todellisen kärkitaisteluun. Hegemonia ottelun Mikkelin Jukurit vastaa Kouvolan KK. Palataan asiaan silloin. Nyt hyvää viikonlopun jatkoa ja ottakaahan ensi viikolla iisisti ilman Mestiskiekua. Jaskokkojen perinnoja paastotamme tänään numero 35 Antti Rautiola. KK parhaat valitetaan tänään 29 Fredrik Lukea.